No niin, hyvää huomenta. Pieni aamupala tähän alkuun ja sitten mennään jatkamaan noita lumitöitä. Mulla on tässä pari leipää, vispipuuroa, joka kuppika, kippis. Sitten lounasta, eilistä, vege, lasagnetta. Vege, lasagnetta. Tiesitkö, että soijarauheessa on proteiinia? Lähdes 50 grammaa. Että hyvin proteiinirikasta ruokaa. Eli tämmönen valmis lasagne. Miksi? Tässä on soijarauhetta ja mausteita valmiina. Eli ei tarvinnut kun kiehauttaa vesiä. Laittaa rauhe.
Sitten vähän pienolla taas musisointia.